Tuotesuojaa valvoo Legistum. Uusi, innovatiivinen koiravaatesarja. Trendsetter-mallisto. Topkanis. Esittelemme nyt ensimmäisen talvivaatemallistomme. Trendsetter on kevyt toppavaatesarja, josta löydät erittäin helposti parhaan mahdollisen kokonaisuuden koirallesi. Mallistossa on 3 eri väriä: pinkki, sininen ja harmaa. Musta on aina pukujen perusvärinä. Selkäosan säätäminen käy erittäin kätevästi ja joustavat säädöt tehdään aikuiselle koiralle vain kerran. Tämän jälkeen housut tarvitsee irrottaa vain neppareista. Trendsetter-malliston materiaalit ovat huolellisesti valittuja ja ne ovat hiljaisia ja pehmeitä. Materiaalit ovat valmiiksi käsitelty vettä ja likaa hylkiviksi ja ne ovat myös pestäviä. Usein vaatteita peseville suosittelemme lisäksi volysuoja-ainekäsittelyä. Vaatteiden pukeminen on helppoa ja nopeaa. Lahkeiden suut ovat avarat ja kiristettävissä sopivaan kokoon. Takkikokoja on 14 ja housukokoja 9 kappaletta. Näistä löydät koirallesi parhaan mahdollisen kokonaisuuden. Takkikoko määritellään etujalkojen takaa otettavan rinnan ympäryksen mukaan. Housuissa koon määrittävä mitta on takajalan sisäpituus. Tarkempia mittausohjeita löydät nettisivuiltamme osoitteessa topkanis.com. Trendsetter Warmhaus. Anna koirallesi mahdollisuus nauttia ulkoilusta säätilasta riippumatta. Topkanis knows how. Jo vuodesta 1994. Aistimme laadun. www.topkanis.com